Jaa, morjesta vaan kaikille, se on tämmöistä, että tervetuloa takaisin Jack and Dexter, The Precursion Legacy läpipelupani, ja tää tulee meidän finaali jakso tästä. Viimeinen kenttä tosiaan on kyseessä, niin mennäänpä. Ja aloitetaan. Huh. It's about time you two decided to show up. Nice to see you, too. Do they have you mopping the floors now? There's no time for jokes, Dexter. Gaul and Maya kidnapped us to sap our energies to power their abominable machine. It appears they have combined the functional remains of a precursor robot with scavenged artifacts from across the land. Then they added a few diabolical additions of their own, creating the one thing capable of opening the dark eco silos. If you can free the four of us, we can use our combined powers to break the force shield surrounding the robot before they use it to destroy the world. Okei. Elikkä meidän pitää vapauttaa Seimos ja sitten tuolla ja tuolla ja sitten ehkä ton robotin takanakin taas olla yksi. Tässä on sitten Seimos. Pitää nää vapauttaa näistä tai saa power celli. Joo. Jos niitä on neljä ja... Joo, yksi on tommonen, että ei tiedä mitä pitää tehdä. Tai hetkone. Mä eikö tuo Scout Flyssista? No siitähän se varmaan tuleekin sitten. Noniin. Wop. Sideisi. Noniin. Huh. Me olemme sankareita. We are the heroes. Yksi kerätty. Tuliko se nyt? Joo, nyt te tulitte. Vapauta 7 Scout Flyssia. No niin. Sitten pitäisi tonne päästä. Miten tonne pääsee? No, mietitään sitä vähän myöhemmin. Mä saan sen tässä orbin. Noin. Ei, älä hyppä. Että jestäs, että oli lähellä. Täällä ei ollut mitään, okei. Okay. Oh, no. Noin. Ai että, tää peli. Ollaan jo kohta finaali. Tää on olla varmaankin finaalijaksossa. Ja... On ollut kyllä mukava pelata tässä. Muistella vanhoja lapsuuden muistoja tästä pelistä. Ei riittänyt. Mä luulen, että mä olisin päässyt sinne. Okei. Oo, tuo oli riski. No niin, oota, tässä menee tarpeeksi lähelle. Nyt. Hei, älä jätä. No. No mitä? Miten tuo... Ei. No turha mä tein ton, kun mä pitää mennä kumminkin takas. Oi. Jesus. Noniin.
otetaan. Ja nyt. No nyt riitti vauhti. Come on, riittää vauhtia. No niin, hyvä, hyvä, hyvä. Oh-oh. Äkki, äkki, äkki. Damn, mä oisin ehtinyt. No. Upsis. No joo, tää taas. Upsista. Mä vahingossa painan tota. Miks mä voin vaan rahoittaa jotain niinku sillä iisisti vaan niinku mennä tätä, kun mä koko ajan yritän russata tämän koko... Anteeksi siitä. Jos mä kuolen Jotsäk ykkössä näin monta kertaa, niin ajatelkaa Jotsäk kakkosta. Mitä? Se kääntyi just kun mä olin ottamassa kiinni siitä. Ei! Okei, mä lopetan ton russaamisen. Mua on turha niinku mennä, kun se liikkuu se platformi sille eteenpäin, kun... Niin. Mun pitää ottaa se pysähtyy, sitten mulla on joku sekunti aika yrittää päästä seuraavalle, ennen kuin se polttaa mut. Montakaan yritystä ei oo mennyt tähän yhteen kohtaan. Kun mä en oo vielä vapattanut yhtäkään niistä... ...ekomestareista. Ai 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 ai, no ei haittaa. Ei haittaa mua. Whoops. Oh justista. Noin, hypitän nämä platformit tästä näin. Ja sitten ollaan hyvin varovaisen nopeita. No niin ja nytten. Ei, miksi mä tein noin? Ei, ei mä saan vielä pelastu. Yes. Oh yeah. Yes. Orpeja vaan tulee. Siinä on meidän eka vapautettava. Now set me free. Trophy saatu. Good work, fellows. Old Samus was right about you. Great piles of precursor metal. That insidious mechanical creation must not be allowed to wreak its terrible havoc. I will try to actuate the shield door by eliciting a conduit of energy between myself and the vast portal below. Yeah, you do that. We'll, just go find more help. Weirdo! Oh, 97 vielä 4, sitten ostaa 1. Power Celsius. Harmi, ettei voi vaan hypätä tosta toiselle, olisi ollut aika helppo. Sitten tästä näin. Toivottavasti tässä ei mene kovin kakaman näiden vapauttamisessa, sillä pitää vielä päästä siihen bossiinkin. Onko tää se? Ei oo vielä tää se. Kohta. Aivan hirveenä tulee näitä orbeja. Land on the next launcher! Noin, kun meinasin vaan... The next launcher! Meinasin vaan niinku hypätä tänne pimeyteen. Oh-oh. Wow. Oota, odota, nyt! Mennään tolle toiselle. Päästään paremmin! Tää on mukavaa hyppiä näitä platformien pitkin. Tämmösen justiinsa, tää on mun mielestä mukava.
Osu. Yeah. No niin, mitäs me saan tää sähköpalo tän? Ei onnistu. Damn, liian aikaisin. Please. Ei. Miten tohon pääsee mukaan? Paitsi jos mä juksaan te. Äkki. Yes. Taas 405. Hei, set me free. Trofi saatu. Tulee nyt trofeja olla ihan just platinassakin kohta. Who would have thought I'd live to see the day when I needed to be rescued by a boy and his muskrat? I'm gonna give Gall and Maya a little payback for this embarrassment. And we'll see about cooking up some muskrat stew. 98. Hetkonen, mihin tuo vie? Ava. Eli ja Bruno. No. Ei jakku. No ei mennä sinne. Tuonne pitäis päästä, miten tonne pääsee tosta varmaan. Joo. Elikkä meidän pitää mennä tästä. Oho, se oli lähellä. Pusselis. Ei, älä vielä tipu, älä vielä. Oh no, mä luulen, että mä tipun itse tossa. Kun piti feivota niin pahasti. Ei. No niin, äkkiä tuu se platformista, no niin. Neljä kerätty. Sain sitä sen. Se oli helppo. No niin, täällä. Nyt niitä tulee. Kyllä. Mene, Jack! Tuitetaan niitä. Herra Jumala! Vaikeaa. Ei.
Öi, täältä asti, ootko tosissas? Mitä ihmettä? Häh? Tossa on niitä... Mitä ihmettä? Vai kuuluko tossa? Ei varmaan pitänyt olla platformi. Ei siihen, ei sinne. Oh no. Oh no. Ei mitään, ei mitään. Hyvin meni. We did it, we did it. Hurray. No sen ei tarvii niitten pikku otusten kanssa nyt taista. Kaiuken! No niin. Äkkiä, mitä? Ui! Set me free, troffi saatu. You finally come to rescue me. Do you know how long I've been in here? What took you so long? What are your names? I'm Daxter. He's Jack. He's with me. Good job, Daxter. You're a real hero. You've got to stop Gaul from launching the robot. I'll use my eco power to help open the shield door. Let's go climb up those platforms! Ei niin muuta kuin pitää päästä tästä, että saada ne orbit siitä alhaalta. No niin. Yes. Minä nää vie? Aina viekö nää jonnekin muualle, niinku, että ei sinne takas ylös, mistä me tultiin. Ei varmaan. Ei siinä ois mitään järkeä, sillä me päästiin platformilla alas. Nyt meidän pitäis vedä Seimous vapautta. Toivotaan, ettei enää jäänyt noita orbeja keräämättä. Mitä? No ei sitten. Ei etes ottanut kiinni tai silleen astunut siihen. Semmoinen kuin liukastu siitä. Ai niin, miksi mä en metes mene, kun se liikkuu itestä, niin se on vähän vaikea osua sitten siihen. Oh. Mä yritän ennakoida. Ennakoi! Kattokaa, näin sitä ennakoida. Kolmas kerta toden sanoo. Toivotaan. Miks se pyöri? Mä... Oho, noho, no, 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 no. Hyvä, lämpäs just siihen. Kiivetään Seimousin luo. Please nyt. No niin, hyvä, nyt se onnistuu.
tuolla orbit. Toivottavasti nämä on ne viime täällä ylhäällä, ettei tarvi uudestaan mennä tuonne alas. Mitä? Se ei taaskaan... Se ei tehnyt tuplahyppyä. Tästä voi syyttää peliä, kun ei tehnyt tuplahyppyä. Mä painoin X kaksi kertaa. Neljäs kerta toinen sanoo. Minun kohdalla varmaan. Äkkiä, ennen kuin tuo platformi tulee. Jee. Yeah. Tuohan mä en uskalla hypätä, sillä mä kumminkin feilaan. Nyt mennään rauhallisesti. Odotetaan skyytiä. No niin, sieltä tulee nyt. Seimos, miksi sun pitää olla täällä ihan ylhäällä? Miksi kaikki ei voi olla täällä alhaalla? Ja nyt. Tässä pitää vähän ennakoida. Nyt. Kuten noin. Ja jes. Hetkonen, multa tässä jää scout vai sinne alas. Taisi muuten jää. Ei. Mä menen viimeiseen bossiin, kun mä saan niinku kaikki kerättyä, kaikki nää. Set me free already. Proffu saatu. Good work, boys. You're real heroes now. I'll combine my green eco power with the other three sages, and together we'll open the shield door surrounding the precursor robot. Yeah, that sounds like a good start. And then after you guys open that shield, what are you gonna do about the robot? Nothing, Daxter. We have to keep the shield open. It's up to you two to figure out how to destroy the robot. Oh, great. I get to help the guy that turned me into a furball destroy the only person who can turn me back! First, save the world. Then we'll try to convince Gaul to help Daxter. You two may save us. Once I possess limitless dark ego, I will have the key to creation itself. This is madness! Releasing that much dark ego will destroy everything we know. Just look what it's done to you! It has given us a beauty beyond anything you could understand. Beauty? Have you two looked in the mirror lately? Just wait until we open the silos, little one. You think short and fuzzy is bad. And to think, you two traveled all this way for my help. Fools! Enjoy your front row seats to the recreation of the world! Jack! Take the elevator up and stop that robot! No ei vielä haluu, kun minä tarvitsen kaikki. Minä tarvitsen scoutflystit ja... Kaikki. Hetkonen, mistä mä... Tuosta. 99%. Katsotaan save. Meiltä puuttuu 3 ja 2. 3 ja 2. 3 orbia, 2 scouttia. Enää ne, ja sitten se on 100%. Tänne me saan vielä se 101 power cells. Jes, täällä on nää viimeiset vielä ne scoutit. Ohohoho. Yes, the super orb raider. Oho, sano, että mä en aloita sieltä. Please. Hei, mä aloitan täältä. Mä halusin ne alas. Noin vielä yksi. Sitten se on siinä. Sitten me ollaan kerätty kaikki tarvittavat. Ja ei ole tullut.
tuossa vielä. Nope. Hei, tuolla. Ei. Tästä, näin. Mun pitää vaan ajoittaa tämä hyvin. Joo. Nyt! Please! Yes. Yeah. Yes, total busted out. Trophy saatu. Ja maximum power. Nyt saatiin 101 powers, eli kaikki kerätty. Saadaan eppinen lopetuskin vielä kaiken lisäksi tähän läpi peluuseen. Pelastusparti. Oho. Sano, että yes, mä saan täältä jatka. Oh jee, nyt mennään. Let's kick some robot ass. Breakers on robot. Tapaa kohtalonsa. Ja se kohtalo ole minä, Jack and Dexter. Dadan. Oh, ootteko valmiina, kaverit? Ootteko valmiina? Let's go. Kerätä vähän. Pelttiä. Nyt mennään täysin voimina. It's time for Tom Epic shit to happen. No niin. Nope. Ei, jos minä voin tehdä jotain sille. No niin, kaverit. Valmistautukaa. Ai niin, mä en saa osua siihen. Mä en saa osua tohon. Mä taisin osua siihen jonkin valo. Oliko se semmonen valojuttu, mihin ei saanut osua siinä? Okei, nyt äkkiä. Yeah. Mä yritän saada ton pimeän ekon, mutta me estetään niitä. Tämä pätkii tää peli. Toivottavasti se ei haetta niin paljon. Yikes. Apua. Come on. Finish them both off once and for all. No mercy. Ai että tää on niin eeppinen taistelu. Olemme finaalissa. Oh, kato. Oh. Ois tippunutkin tonne. Ois ollut vuosera fail. Ai, niin tää tekee tätä. Mitä? Ihmettä. Yes. Sitten otetaan täällä. Sininen ego. No se on ihan auki jo tuo. Meikä on ego master. Ego master. Wow. Ota siitä! Apua! Ei! Soke! Oikeesti, mikä ihme tässä on, kun mä käänsin sen tonne, että se niinku tekee sen hypyn, mutta sitten se vaan itsestään käänty tonne. Teitä varmaan ärsytä, kun mä en osaa yhtä. Sori siitä. Mutta nyt me mennään läpi, nyt me mennään täällä läpi. Ego won't protect you now! No niin.
mutta on varmaan joku pelisarjan helpoin bossi. En että se on vielä Jack kakkosessakaan. Siinä viimeisessä bossissa. Äkkiä, ottakaa sitä egoa. No voi että mä otin damagea nyt noista. No ei. Joo, tuli selväksi. Kamera, älä, miksi sun pitää kohdistaa siihen robottiin? Ei, no. Miksi se otti? Se otti sen ison ekoon siitä, koska että mulla oli tää sininen eko, niin se vetää sen vaan siihen. Nyt tulee se mun mielestä vaikein kohta tässä bossissa, tämä justiinsa, missä pitää tää väistää. Kun tää tuolta tän kamera tän robottiin koko ajan, niin mä okei. Mun pitää pysyä tässä näin, niin mä näen niinku silleen kokonaan. Nyt mä en saa. No niin, otin osumalle. Kolme, neljä. Ja ohikin vielä piti ampua tuo. Hei. Yhtäkkiä vaan tuo ilmestyy. No, yes. Se kohta on ohi. No niin. Lähestymme loppua. Finaalia. Nyt jos tää kamera ei pettäis mua. Mä en uskalla painaa mitään sitä, että se tekee se kierimisliike. Hei! Oh! Come on! Yes! Saatiin se! Nyt sillä ei enää mitään. Nyt me ollaan ihan loppusuoralla. Nytte! The power of light ego. Valo ego. Light ego! It does exist! They must not be allowed to get it! Light ego! That could be the stuff to chain me back! Or, it might stop that robot. Stay fuzzy, save the world. Choices. Okay, fine. We'll save the world. But do it quickly before I change my mind! Kiitti, Dexter. Teit sankarin uhrauksen. Noniin. Nyt jos mä feilaan oikeesti tää on ihan lopuus. Ja missä se tulee se valoeko? Tuolla, nyt! Hyvästi. Haroenit trofi saatu. Yes, platina trofi. Top of the heap. Saatiin kaikki trofit tästä. Well, it looks like I may have been too hard on you boys. You do have what it takes to be heroes. But Dexter, now we can't change you back. Don't worry about me, baby. You know what they say. Big things come in small packages. Jack, you have an incredible talent for channeling Eco. Samos, you may have been right about this one after all. And Kira, without your help and ingenuity, none of this would have been possible. Perhaps we've found another sage now that Gaul and Maya are lost. Yes, Gaul and Maya. The Dark Eco probably destroyed them. Probably. Ah, who cares? Bring them on! We can take them again! Right, Jack? I said, right, Jack? Wow! Put it on ice, big guy! Huhu. Jack and Dexter, The Precursor on kasi pelattu läpi ja vielä tulee tän lopputekstin jälkeen semmonen eeppinen kutskene, niin mä varmaan skippaan siihen, että mä leikkaan tän lopputekstit tästä vai
pysty mä skippaamaan näitä mitenkään. En varmaan. Mutta mä skippaan siihen kohtaan, kun tulee se viimeinen kutskene, kun on kerätty kaikki powercellsit ja semmoset, niin saatiin tää 100% läpipeluu tehtyä. Jack 2 tulee sitä seuraavaksi, sitten kun se julkaistaan. Nyt kun mä kuvaan tätä, niin se ei ole vielä ainakaan julkaistu. Ehkä se on julkaistu joku tämä video YouTubessa. En ole ihan varma, mutta siitä tulee läpipelu, sitten tulee 3 Jack X:stäkin myös. Kiitos, kun ootte saanut tätä läpipelulta. Sillä tää oli yksi osa mun lapsuutta tää pelisarja, ja sain viimeinkin ainakin yhden on saanut jo nytten kuvattu tälle kanavalle. Vielä olisi 3 jäljellä. Jack 2, 3 ja X. Joo, kiitti kun seurasitte läpipelulta. Muistakaa tykätä, jos piditte ja haluatte nähdä lisää Jack & Dextereita. Kommentoikaa, jos oli asia, mitä mieltä olette läpipelusta. Kanavatilauksia, jos kiinnostaa videot Jack & Dexteret ja muut semmoset, mitä tulevaisuus tuokaa. Joo, mutta me skipataan siihen kutskeneen. Tää oli mukava pelata läpi tää peli, kun sai vähän nostalgisia fiiliksiä tästä lapsuuden pelisarjasta. Melkein lapsuuden pelisarja, tai no millä. Sly on mun lapsuuden pelisarja, mutta niin on myös Jack and Daxterit ja Ratchet Clankit, joo. Vaikka on sanottu aika monta kertaa tän läpipelun aikana. Joo, eikä mulla muuta. Me nähdään sitten seuraajan läpipeloiden parissa. Se oli Temetsu täällä. Liittykää ensi kerran sitten messiin Jack 2 aloittaessa. En tiedä milloin julkaistaan tosiaan se. Niin, teen sitä heti kun se julkaistaan. En tiedä miten heti, mutta yritän tehdä heti kun pystyn. Joo, se on mun puolestaan. Moi moi. Holy Yakko! What could that be? Wow! It's an ancient precursor door! It looks like it will only open if we fill all 100 holes with power cells. We're heroes, remember? We have 100 power cells.